Pyydän syytetyt sisälle. Unohdin sanoa. Niin, olemme tänään kokoontuneet tänne Hauhon kihlakunnan oikeuden istuntoon käsittelemään vain yhtä, mutta sitäkin merkittävämpää asiaa. On nimittäin väitetty, että nämä syytteeseen asetetut ja teostaan vastaamaan haastatut naiset ovat yrittäneet ehkä onnistuneetkin tekemään väkivaltaa tälle arvovaltaiseen herrasmiehelle. Syyte on erittäin raskauttava, sillä kyseinen mieshenkilö on tapahtuneen johdosta kärsinyt seuraavia vaivoja. Päänsärky, unettomat yöt, alleen laskeminen. Painajaiset, jossa hän yhä uudelleen ja uudelleen kärsii niitä hetkiä, joita hän näiden naisten kanssa joutuu viettämään. Mainittakoon, että asian arkaluontoisuuden vuoksi tämä herrasmies haluaa pysyä täysin tuntemattomana. Yhtyykö kantaja edellä olevaan lukemaani syytteeseen? Taitaa olla mykkämies. No niin, koska näin on tapahtunut. Hauhon kihlakunnan oikeus alistaa nämä naiset kuulusteluun ja kehottaa heitä vastaamaan seuraaviin kysymyksiin. Mistäpä syytetyt ovat? Kotoisin. Suomessa olemme syntyneet siellä kauniissa Karjalassa, sinisen järven rannalla, siellä maajassa matalassa. Sinisen järven rannalla, siellä maajassa matalassa. Ai niin. No, milloin tämä syntyminen tapahtui? Silloin tuoksui nuoret kantamilla, lehmin sysyiljekin hehkuvaan. Jaa. Vastaus onkin ovella. Oikeus katsoo, että syntyminen on tapahtunut kauan sitten, sillä vuosikausin ei lempi ole syttynyt rantamilla. On näin käytössä paremmat paikat. Varmasti joo. Sitten kysyn, ketkä ja mitkä ovat vanhemmat? Haamu oli Marjaanan puolella ja se hiljalleen kolkutti. Puoli tuntia kun halolla jyskytti, silloin Marjaana huomasi sen. Jaha. Merkitään kirjoihin. Äiti kaikilla, joku Marjaana, isä tuntematon. Ei. Eikö? Oli Elmeri miehistä parhain, hänkään kukaan ei korvata voi, mutta kohtalo hänet niin varhain, meiltä pois otti, oi. Hän aamusta iltaan meitä passas, aina käsillään kanniskeli. Meille viimeiset voimansa hassas, kahvin vuoteeseen kanniskeli. Unohtumaton Elmeri, oi Elmeri, kallis Elmeri. Aikamoinen tuo Elmeri. Mikä lienee. Mutta mennäänpä asiaan. Mikäs on teidän ammatti? Mikä on, ja käyn vaihtelussa, te siis iloikaa vaihtelussa, rakkauden sovellun. Ei liene syytä mun, erittäin kauan saa, yhtään rakastaa. Mä oon mikä oon ja käyn vaihtelusta, te siis iloitkaa vaihtelusta.
Tässä kohtaa oikeus katsoo, että ammattinen on lieventävä asiahaara. Mutta mikä se on teidän syytettyjen varallisuus? Ei ole meillä euroja taskussa, eikä myöskään suuria rahoja. No ei se sitten oikein hyvä. Ei ole taskujakaan. Niin, eikä kannata. No, hyvä on. Tulette saamaan maksuttoman oikeudenkäynnin. Mutta sitten asia. Missäs tämä rikos oikeastaan tapahtui? Kunnallislas just pois Kouvolasta ja se jyskytteli Kuopioon päin. Valmusillalla tämä tyttösakki, sitä miespalkailuttamaan jäi. Ja lopuksi saat Jaha, sillä tavalla. No muistatteko, mitä se kello mahtoi siihen aikaan olla? Aseman kello löi 3 kertaa ja silloin se juna lähti. Silloin se miesparka hyljätti, kun löydettiin uusia lähti. Eihän näistä vastauksissa oikein mitään tolkkua. Vastatkaa edes, tuntuuko siltä, että pystyisitte jo elämään rauhallisesti ja pahennusta herättämättä? Ei tulisi mielekään. Ei tule mielekään. Sillä ken voi liekin sammuttaa silloin kun se leimahtaa alla kuuman auringon. Näyttää siltä, että naiset eivät tunne katumusta. Ei tietenkään. No, on siis todettava, että syytteessä on jotain perää. Ja eräs arvovaltainen naisryhmä samassa junassa näki väkivallan yrityksen. Onko puolustettavaa? Ne toiset naisetkin parastansa koitti. Joo, ne parastansa koitti. Joo, ne parastansa koitti. Kai tuomari huomaa, kuka siinä voitti. Joo, ja kuka siinä voitti. Joo, ja kuka siinä voitti. No mikäs nyt paikoille siitä? Tää on sentään oikeuden sali. Oh. No niin, mikäs nyt sitten? No se kyllä nyt nähtiin. No, tässä menee ihan sitä. Oikeus katsoo, että syytteen on jotenkuten näytetty toteeksi ja tuomitsee paikkakunnan rikoslain mukaan pykälän 6. momentti ja 9. pykälä rangaistuksen. Tämän pykälän nojalla kielletään näitä naisia sekaantumasta miehiin seuraavan 9 kuukauden aikana. Laukanen ja syksy saa, me emme milloinkaan. No sen verran voidaan lieventää, että pystyy esittämään lieventävikin harjoita. Oikeus muuttaa tuomion kestämään siihen asti, kun syksyn pimennys jälleen voittaa. Niin. Aivan oikein. Oikeus toivottaa teille oikein hyvää jatkoa ja katumaa mieltä. Missä te meidät jatkaa tuota toimintanne tästä eteenpäin? Kaukana on meidän majat, tänne mustan tyhjänsä tien. Hei, otetaan tuo mykkämies mukaan. Taivaan rannan saksisilppien. Hei ruusut tuli punaiset, sua varten vain on kukkineet. Kauneimmat on niistä sulle suukon saanettu. Sulle suukon, mulle ruusut tuli punaiset. Kiitos.